Jenni Ylitainio, olet tiettävästi Suomen ainoa kaloja kouluttava, kalojen agilityötä harrastava henkilö. Tuossa viereisessä altaassa uiskentelee parivuotias kultakala Kultsu, minkä harjoituksia kohta pääsemme seuraamaan, mutta kerropas minkälainen kaveri Kultsu on? Hyvin aktiivinen ja sosiaalinen ja hyvin virtapiikkitapaus, että tykkää tehdä temppuja ja touhuta, että riittää virtaa ja energiaa kyllä siihen. Eli tämmöisiä kultakalan omia ruokapellettejä, kasvispellettejä. Suomessa kalojen agilityö on harvinaista juttua, mutta Japanissa suosittua. Mikä tässä harrastuksessa vetää puoleensa? No onhan se mielenkiintoista nähdä, että miten kultakalakin voi tehdä temppuja, että samalla laillahan se oppii kuin kissat ja koiratkin, että ihmiset vaan ei tiedä sitä, että kultakalakin on oppivainen. Kultsu osaa pelata jalkapalloa ja koripalloa parhaillaan harjoitellaan. Mitäs muita lajeja on Kultsulla edessään? No amerikkalaista jalkapalloa olisi tarkoitus tuon koripallon jälkeen alkaa opettelemaan, kunhan ensin koripallo handlataan, että jalkapallo onnistuu jo hyvin, niin jospa me tästä seuraavaksi koripallo. Tippu suoraan sinne maalle.